kiinni, että jos ne oikeasti on nyt jotakin, koska nyt ne oikeasti jotkut kyllä asuntoon sisälle. Mä en halua mennä siihen, jos ne tulee jostain kumman syystä etsimään mua, koska mä en yhdistänyt, että ne tuli oikeasti etsimään mua. Siis meidän taktiikka oli just se, että ne ei koskaan näkisi pappaa itsessään se asunnossa millään muotoa. Koska idea oli, että mä en halunnut 100% niille todellakaan, että mä asun siellä, koska mun asuminen, mun koti on mun yksityisalue. Mä en halua teistä ketään mun yksityisalueelle. Ja mä haluan, että te kunnioitatte mua ja muita. Te ette mene toisten taloihin. Takas kouluun. Mä odotin 3 tuntia, että kämppis pääsee koulusta, että mä voin mennä hänen kanssa kaupungille, että mä pääsen omaan kotiin. Illalla. Niin. Tai yöllä, melkeinpä. Ja sitten rupes menee siihen, että mä en ollut enää päivisin kotona. Mä menin suoraan koulusta minne tahansa muualle kuin kotiin, koska mä en halunnut mennä, koska mua rupes ahdistamaan toi käytös. Kuvitelkaa, että olette kotona. Teillä on verhot kiinni ja jotkut koputtelee ikkunaan oveen. Ja huutelee. Siellä on tullut oikeasti paniikkikohtauksia sen takia. Se oli siis niin epämukavaa. Se oli hyvä, kun meidän piti, tai sun piti yöllä, niin voisit keskiyöllä kuvata. No niin, koska ne koputtelijat tuli päivällä ja niin, vei koko mun päivän kuvata. Ne koputteli aina ikkunan sun muuta, että kuului videoilla niin. Niin, ja mä halusin 2 videota päivässä silti, vaikka mun elämäni oli puoli pilattua. Plus sä haluat jäädä kiinni, niin sä saat kuvata päivänä. Koska niissä ikkunoissa.